Hei, taas kaikki te Sonni täällä näin toisella videolla. Elikkä on viikko alle tullut jo, mutta meillä myös on GTA Plus-membereiden kuukausi. Elikkä mitä on GTA Plus-membereille sitten kuukauden tässä tarjolla? Niin hypätään niitä tästä näin katselemaan, mitä meininkiä, että jos meinaat hankkia GTA Plus-jäsen, itsellesi, maksaa siitä hyvän summan, niin mitä sillä saa muuta kuin kasan jotain vaatteita ja sitten mitkä on ne bonukset, mitä saa. Lähdetään niitä katselemaan täältä näin, eli päästään tuonne kaupan puolelle, eli ilmainen ajoneuvo, mikä tullaan saamaan, löytyy täältä Legendary Motorsportin sivuilta myös, eli meillä on tää Enus Daily oleva ajoneuvo. Se on GTA Plus-jäsenin ilmainen ajoneuvo. Ja lähdetään siikaamaan sitten tuonne itse Car Autoklubille, eli tänne Vinewoodin autoklubille, mikä löytyy täältä Konttisatamasta. Ja täällä olevista ajoneuvoista jäsen saa sitten 20% alennusta. Et Zorro Rossi on meillä täällä ensimmäisenä. Sitten meillä dominoi täällä ASP seuraavana ajoneuvona. Sitten meillä löytyy tuo tonni 500 pikappi maasturi ajoneuvo täältä näin. Sitten täällä on tuo 300 R oleva driftiauto täällä näin tarjolla yhtenä. Ja sitten meillä on Tyros oleva ajoneuvo täällä. Ja näissä on se 20% alennus vielä lisäksi. Ja sitten on tämä ilmainen ajoneuvo täällä ihan keskimmäisenä hienosti näkyvillä olevan ajoneuvona, jos se kiinnostaa. Sitten meillä on 10F täällä näin tarjolla GTA Plus-membereille. Sitten löytyy Champion ajoneuvo täältä näin tarjolla myös. Sitten meillä on Desarakt, vai miten se nyt sanoo, oleva ajoneuvo täällä. Ja sitten meillä vielä löytyy Turismo Klassikko täältä vielä sitten yhtenä tarjolla olevana ajoneuvona, jos kiinnostaa näistä kyseisistä jutuista. Sitten meillä on business-tarjous GTA Plus-membereille, eli tuo Salvage Yard, eli tuo hinauspalvelusysteemi. Jos siitä olet kiinnostunut, niin tämä itse paikka on tarjouksessa. Jos on tämä membership-sippi sinulla, niin sinä pystyt tämän paikan ostamaan sitten vähän halvemmalla. Sisustukset tommoset ei kuulu mukaan, mutta kunhan on paikka sitten halvemmalla, jos olet ostanut huonon paikan ja haluat nyt vaihtaa paikkaa, niin nyt se on vähän halvempaa, vain GTA Plus-membereille. Sitten meillä löytyy nämä driftiautolista täältä LS Car Meetistä. Ja niihin oleva tuo driftimodu, mikä maksaa sen 200 000, niin GTA Plus-membereille se juttu on ilmainen. Elikkä jos olet GTA Plus-memberi tai aiot sitä, niin driftiautoihin saa driftituuningin ilmaiseksi. Sitten meillä on nämä uudet matrasson olevat nämä jahtihömmelit, eli pitää käydä hoitelemassa kohde hiljaiseksi. Niin näissä meillä on sitten tuplaraha täällä GTA Plus-membereille, eli tuolla membership-sipillä saa sitten tuplamäärä rahaa näihin itse päivittäin oleviin kohteisiin, eli 60 tonnia tulee tästä hommasta, kun normaalisti se on vain 30 000, että sen onnistuu käyttämään sitä oikeaa tarvittavaa työkalua siinä kyseisessä tehtävässä. Niin noin helppo, kätevä hömmeli semmoinen myös tarvitsee. Sitten lähdetään siikaan, että mitä meillä löytyy tuolta Rockstar Createin puolelta tästä näin. Päästään tänne katolle oikein kivasti tänne
lämpimään säähän hyvin seisoskelemaan, eli täällä Rieitti-puolella, niin täällä meillä löytyy sitten mission listasta, meillä löytyy kaikki matrason olevat työhömmeli tuplarahalla ja tupla RP:lle GTA Plus -membereille nyt sitten tämän syyskuun meille tämän ajan. Eli nyt on sitten syyskuun ajan on nämä matrason työhömmeli tuplarahalla ja tupla RP:llä ja tähän myös kuuluu nämä dispatch-hommat, eli niistä myös saa sitten sen tuplarahan ja tupla RP:n. Eli jos hankit tämän GTA Plus membership'in, mikä maksaa sen, oliko se melkein 8 €, niin tässä on sitten nämä kuukauden ajan olevat tuplarahasysteemit, millä pystyy tekemään sitten rahaa, jos nämä hömmelit kiinnostavat ja tämä membership kiinnostaa. En suosittele, koska on niin hyvä MC Business -tarjous jo viikkoalle hömmelissä, että tavallaan ei ole niin paljon hyvää tässä membershipissä, että minä suosittelisin sitä. Mutta jos sinua kiinnostaa, niin itsehän teet sitten päätöksen. Mutta tämmöistä täällä on tarjolla löydöksissä. Ja jos nämä hömmelit kiinnostaa ja pieninkiä, niin tämmöistä tässä on tarjolla. Meillä on vielä monta pikkunäyttöä näistä kaikista kyseisistä missioneista, mitkä on tällä tuplarahalla ja tupla RP:llä. Ja tuolla puhelinkin muistuttelee jotain. Jaa, ei perusjuttuja. Ei siellä mitään erikoista siinä ollut. Mutta täällä meillä vielä näkyy näitä muutamat kappaleet näitä olevia hömmeleitä. Eli tässä membershipissä tavallaan on puolensa, mitä saa ilmaiseksi, mitä sitten on ekstra tarjouksia, mutta en kyllä sanoisi, että syyskuulle tämä olisi niin suositeltava hankinta, että ei muuten niin kuin pystyisi hyvin tekemään rahaa. Mutta siitä saa sitten omat päätökset tehdä. Tuommoista on tarjolla GTA Plus -puolella, jos se kiinnostaa. Ja hei, muistakaa jättää tykkäystä videolle ja tilatkaa kanava, jos et ole ehtinyt vielä tilaamaan. Ja mukavia pelailuja kaikille ja näillä jutuilla eteenpäin ja ihmetellen. Ja kiitos, jos jaksoit tämän videon loppuun saakka katsoa. Ja ei kun seuraaviin videoihin ja juttuihin täältä. Kiitos ja hei hei!